päivää. Nyt mennään vähän kattoo murraa, ja tuniinkin on vähän tullut. Olen laittanut siihen vähän kaikkia tilipehöörejä. No niin, tässä se ois. Hei, otanpa tuohon helvettiin. Ottiin konepelin pois, kirjoitin renkaasin tuommoista rasea. Ja tuohon laittan tuommoista 2 pilikkoa. Tuo on tommosta ja tonne kans raseja. Joo. On aika hyvä. Tämä nyt kyllä hyvää. Pitäis kyllä se konepelti laittaa takaisin. No niin, ja sitten me tehtiin kanssa tänne tämmönen peräkärry tehtiin tänne murraan. Tämmönen ite tehtiin. Sitten laitettiin tämmönen liikennemerkki tähän perseeseenkin vieläkin. Joo. Siellä on pyssyjä. Tämä peräkärry perään. Tuohon toi jo täällä puita joskus, en mä muista milloin. No niin, ja tähän vaiheessa voitaisiin tehdä semmonen kalustoesittelyvideo. Tässä on tietenkin tämä murraa. Niin, löytyy tämä peräkärry. Husqvarna, josta loppu bensa tänne. On hyvä. 2-mäntäinen moottori tässä. Mönkiä. Vanha murraa 5-hepponen. Roskalavalta haettu toimiva ruohonleikkuri. Sähköpotkulauta. Kiinan ruohonleikkuri. Hyvä ruohonleikkuri Subaru. Tämä oli minun alkuperäinen murraa, mutta tässä oli vähän kaasariongelmia, eikä tästä saanut mistään osia, niin se vähän jäi. Tässä on niinkö mäntä paljana tuossa. Tätä voi tästä pyörittää. Että tää on vähän tämmönen. Itse asiassa minäpä esittelen tätä vähän paremmin. Mä oon 2-tahti Suzuki 80 cc. Niin. Mitäpä tästä muuta. Hyvä on, mutta nyt on vaan vähän. Se murraa kyllä komia. Täällä on jotakin vanhan murran ratteja pitkin pihaa.
Onneksi kohta alkaa kesälomaa 2 päivää ennen. Mitä tässä tekis? Sitten kyllä mä ajan murrailla koko kesä. Nyt on tämmönen hyvä ilta-aurinko. Huomenna on helaa torstai ehkä tai joku semmonen, niin ei oo koulua. Kello on 22:10. Joo. Minäpä voisin alkaa tässä lopettele tätä videota, että moro, että tilatkaa kanava, tykätkää videosta ja ottakaa videoideoita, moro.